Nyt kuvataan uutta videota. Puhukaa nyt. Puhukaa nyt. Mä kuvaan nyt, niin älä puhu mitään turhaa. Ja jotkut puhuu meidän kanssa. Renskafilm. Jotkut puhuu, että on Shantti-filmsi. Jantti-films, joo. Miettii vittu vähän sitä. Sori, mutta miksi se... Niinpä. Joke Gang. Niin miksi ensin se oli joku Skyrim 2092, sitten Epic, mikä se nyt oli? Epic Group. Ja sitten taas. Se on surkea nimi se. Niin ja se... Mutta se haluaisi kuulla, mistä Epic Group tulee. No. Okei, mä katoin. Eeppinen jengi. Mä katoin. Mä tiesin mikä on Epic. Sehän on Epic. Kaikki tietää. Mä katoin hiihtoa, mä kysyin Annalta, että mikä on Grove, kun siinä lukin. Sittenhän. Se oli jengi. Tai joku. No niin, nyt aletaan kuvaamaan. Tässä on Popedan suurin fani. Taas. Jo toinen. No, kuvataan jo. Millä? No, tällä. Ja tämähän oli meidän fysiikan tehtävä, kai me voidaan tutkia.